Mun nimi on Ilmari tai Ibe ja mä oon ihminen, artisti, muusikko. Mun nimi tai taiteilijan nimi Ibe tulee mun lempinimestä, jonka mä sain, tai oikeastaan mä en saanut sitä, vaan mä otin sen yhdeltä toiselta Ilmarilta. Silloin kun mä olin junnu, joku 7-8-vuotias, mä asuin tuolla Pohjois-Haagassa ja sit niinku samoilla pihoilla leikki semmonen toinen Ilmari, joka oli vähän vanhempi kuin minä ja se oli musta tosi cool tyyppi. Ja silloin oli lempinimi Ibe ja mä ajattelin, että mä haluan olla niinku Ibe. Ja sit mä ajattelin, että no mä voin olla Ibe. Ja sit kun mä vaihoin kouluun yhdessä kohtaa ja multa kysyttiin, että niinku mikä sun lempinimi on, niin sit mä vaan kerroin, että mä oon Ibe. Musiikin teko lähti mulla varmaan niinku vaan sellaisesta suuresta musan diggaamisesta, eka niinku varmaan siis tosi monilla muillakin. Ja mä kävin joskus nuorena musiikkiopistossa soittamassa kitaraa ja sitten vielä niinku junnumpana mä kävin muskarissa. Mut mä en oikein tykännyt koskaan sellaisesta ohjatusta toiminnasta. Ja sit kun mä tulin kotiin, niin mä laitoin musat päälle ja kuuntelin ja tanssin ja lauloin mukana. Ja se oli niinku se musiikki, mistä mä tykkäsin paljon enemmän. Ja sitten vähän vanhempana, niin mä aloin niinku kuuntelemaan räppiä. Räppi löytyi sillä lailla, että kun mä olin ala-asteella, niin tuli noi Bluetooth-puhelimet. Sitten tavallaan just jotkut biisit kiersi niinku niissä Bluetooth-puhelimissa. Mä muistan, että mä sain jotain niinku 50 Centtiä ja Snoop Doggin biisejä. Niissä oli vaan niinku tosi hyvä meininki, vaikka mä en tajunnut niistä yhtään mitään. Sitten sitä kautta jotenkin myös löysin niinku suomalaisen rapin. Mä olin kuunnellut tosi paljon niinku just poppia, mä olin kuunnellut joskus ollut vähän niinku hevari jossain vaiheessa. Mä olin käynyt niinku tosi monta tällaista genreä ja tyyliä läpi. Mut sit niinku rapis oli jotain eri tavalla helpommin lähestyttävää. Siinä oli tavallaan jotain sellaista, mitä mä halusin kokeilla ihan oikeasti. Ja mä olin siis tosi nuori. Mä olin ehkä 3. tai 4. luokalla. Ja sit mä toivoin joululahjaksi mikrofonia. Mä sain sen ja mä kirjoitin jonkun biisin. Latasin biitin YouTubesta ja yritin räppää. Sitten mä kuuntelin sen, mitä mä olin äänittänyt ja mä olin silleen, että vittu mä oon huono. Mutta oikeasti se johtui vaan siitä, että mä en osannut käyttää sitä tietokonetta. Niin se mitä mä räppäsin, niin tuli hirveän latenssilla siihen tietokoneelle. Basically se kuulosti vaan siltä, että mä räppäsin ihan sikapahasti off-beattiä. Kun mä kuulin sen, niin mulla tuli semmoinen fiilis, että niinku, ei vittu, että en mä voi tehdä tätä, en mä osaa. Ja sit mä laitoin sen mikin niinku laatikkoon takas moneksi vuodeksi sängyn alle ja niinku luovutin. Mutta sitten vähän vanhempana, tyyliin 7-luokalla, niin mä kaivoin sen mikin uudestaan ja mä ajattelin, että okei, mä kokeilen uudestaan. Koska mä olin alkanut huomaa sillä lailla, että kyllä mä oikeasti ehkä osaan vähän. Mä tein yhden biisin, jonka nimi oli Reissumies Anthem. Mä lähetin sen yhdelle mun kaverille sähköpostissa. Ja ei mennyt aikaakaan, kun mä sitten tein jo tokan biisin. Ja sitten mä tein 3. Ja jossain vaiheessa mä laitoin yhden biisin SoundCloudiin. Mutta mä en jakanut sitä kellekään. Pikkuhiljaa niinku enemmän ja enemmän ihmisiä kuuli sen tai kuuli mun musaa, jotka siis siinä vaiheessa oli pöllittyjä biittejä netistä ja mun kotona räppäämät ja äänittämät miksaamattomat vokaalit jonkun biitin päällä. Mä en ollut niin sillai ulospäin suuntautunut koskaan. Tai mä aina vähän niinku pelkäsin näyttää mun taidot, koska sillai kaikki ihmiset varmaan jossain määrin niinku pelkää niinku muiden tuomioon. Mä tunsin, tai siis yhden mun kaverin tutut, mä tiesin, että ne tekee biittejä. Ja mä olin silleen, että mä haluan linkkaa noiden tyyppien kanssa, mä haluan päästä tekemään noiden kanssa musaa. Ne oli varmaan oikeasti siinä vaiheessa ainoat tuottajat, jotka mä tiesin. Kyseessä on siis Elias Salmenkallio ja Elia Markkanen, eli My Friend Marla ja EM. Mä tiesin, että nämä tyypit tekee musaa ja meillä oli yhteinen kaveri. Me järkättiin mun kaverin kanssa bileet
ulkona. Elias ja Elia tuli sinne myös. Siellä bileissä niin mä päätin niin mennä näyttää Elialle ja Eliakselle, että hei, mäkin teen musaa. Ja se oli eka kerta, kun me puhuttiin koskaan enemmän kuin moi, niin mä menin mun kännykän kanssa ja näytin yhden mun biisin niille sillä lailla, hei, kuunnelkaa tää. Ja mä muistan, että jompikumpi niistä sanoi vaan, että hei, hyvä flow. Ja sitten me jotain vaihdettiin yhteystietoja ja alettiin niinku juttelee. Me alettiin jo kohta pitää yhteisiä sessareita ja tekee yhteisiä biisejä. Ja meistä tuli tosi hyviä frendejä. Eka biisi, mikä multa julkaistiin ikin Spotifyhin, niin on Monologi. Se oli myös eka biisi, mihin mä tein musavideon. Me tehtiin se musavideo sillä lailla, että mä olin just saanut mun kesäduunipalkat. Mä menin verkkokauppaan ja sitten mä ostin sieltä semmoisen niin kuvan vakaan jutun, millä pystyy kuvaamaan sellaista smoothia videoa. Sitten jostain oli kamera. Sitten oli yksi ilta. Me oltiin mun friendin kattoterassilla ja siellä oli frendejä. Kuvattiin se video ja sitten mä kävin palauttaa sen kuvan vakaimen sinne verkkokauppaan, sain rahat takas. Ja sitten me laitettiin se video ja biisi ulos. Sitten siihen tuli 1000 katselukertaa yhdessä päivässä. Ja se oli niinku siihen aikaan sillai ihan sairas juttu. Ja pikkuhiljaa alkoi tulla myös viestejä niinku levyyhtiöiltä. Mä kävin juttelemaan parissa paikassa, mutta sitten mä päädyin Scorpioniin, jota ei edes ollut vielä olemassa silloin. Mua kuumotti mennä levyyhtiölle, koska mä halusin tehdä kuitenkin omaa juttua. Ja ihan ensimmäisissä keskusteluissa jo muiden levyyhtiöiden kanssa, niin ne sano asioita, mitä ne haluaisi muuttaa mun biiseissä. Scorpionilla ei ollut tavallaan mitään niinku valmiina, niin mä ajattelin, että okei, toi on semmoinen paikka, mihin mä voin viedä jotain mun omaa ja kasvattaa sitä. Eka keikka oli hauska. Se oli silloin saman kesänä, kun me tehtiin se eka musavideo. Joku tyttö oli lähes vaihto-oppilaaksi. Joku siis henkilö, ketä mä en tuntenut kovin hyvin. Sitten siinä istui yksi tyyppi, joka oli silleen, että hei, Ibe, että tuu keikalle tonne läksiäisiin. Ja mä olin silleen, että en. Koska sillai, ne on joku randomi läksiäiset ja en mä halua vetää keikkaa, en mä uskalla. Mut sitten joku 10 minaa suostuttelua ja sitten mä olin jo lupautunut tekemään sen. Sitten se oli tyyli seuraava päivä. Me mentiin sinne, siellä oli lava ja mikit. Ja menin siihen lavalle ja Elia ja Elias tuli kans siihen lavalle jostain syystä niiden mikkien kanssa. Ja me oltiin vähän kännissä. Sitten me vaan laitettiin ne biisit päälle ja räpättiin ja laulettiin. Ja en mä tiedä, siellä oli hullu meininki. Mut se oli mun eka keikka. Ja sillain kyllä muistelen lämmöllä sitä. Yksi merkittävä hetki oli siis se, kun mä olin tehnyt tää Eurovisioit-biisin demon Eliaksen ja Elian kanssa. Ja me oltiin lähetetty se Henrikille, joka on se tyyppi, joka tavallaan hommas mut Scorpionille. Ja me soitettiin sen Henrikille ja Henrik oli silleen ohimennen vaan, että hei joo, että hommataan Kube tähän fiittiin. Ja sitten mä olin silleen okei. Meni kuukausi, meni varmaan 2 ja sit mä olin vähän niinku unohtanut ton koko jutun. Mut sitten yhtäkkiä mulle sanottiin, että hei, Kube tulee tähän fiittiin, että tehdään musavideo. Ja mä olin silleen oho. Ja tää musavideo on niinku kuvauspäivä, joka oli myös sen Kube-fiitin äänityspäivä, meni sillä että me mentiin sinne studiolle, alettiin kuvaa sitä videoa ja siinä ei ollut vielä sitä Kube-verseä. Sitten Kube tuli kesken niiden kuvausta, sitten se äänitti sen versen siinä. Valot, kamera ja action heittäydy rooli. Katteet on masteri, valkoisena huudet boli. Se oli jotenkin vähän epätodellista sillä lailla, että koska mä olin aina kuunnellut Kubea niin kuin jo vuosia ja sillä lailla se oli semmoinen artisti, josta mä oikeasti diggasin tosi paljon ja niin kuin respektasin ja katsoin ylöspäin. Ja sitten se tuli yhtäkkiä sinne meidän studiolle ja äänitti mun biisiin verseä. Ja sitten kuvattiin se video, laitettiin biisi pihalle ja se biisi lähti tosi hyvin. Ja sellainen niin kuin kiitos Kubelle siitä, että se tuli mun Nobodyn biisille vaan fiittaa, koska sitä pyydettiin. Ja mun albumit on tähän mennessä ollut kaikki aika erilaisia, mutta niitä yhdistää kuitenkin aina se, että niillä mä niin kuin vangitsen jonkun jakson mun elämästä. Ja sillä teen siitä itselleni niin kuin sellaisen muiston. Ensimmäinen albumi, minkä mä tein, oli tää Ibe, joka tuli vuonna 2017. Ja se syntyi puhtaasta tekemisen ilosta. Mä ja mun tiimi oltiin just saatu tosi paljon uusia mahdollisuuksia
ekaa kertaa tuli jotain keikkoja, me saatiin kunnon studio ja sitten me vaan tehtiin musaa ja niinku kehityttiin tosi paljon siinä ja ne oli niinku tavallaan ekoi semmosia biisejä, missä mä niinku koin olevani jossain määrin valmis. Sen takia se nimi on Ibe, sen albumin, koska se oli tavallaan se, millä mä esittelin itseni kaikille. Seuraava albumi oli Nonsense. Mä tein Nonsensen niinku seuraavana keväänä. Mä olin just äsken syksyllä 2017 dropannut tuon Ibe, niin sit heti seuraavana keväänä mä droppasin Nonsense-albumin. Sen mä tein ihan eri mentaliteetillä ja fiiliksellä kuin ton Ibe-albumin. Mulla oli vähän semmonen fiilis, että mun on pakko tehdä tää. Mun on pakko jatkaa tätä niinku, grindausta. Mä jotenkin halusin ehkä todistaa itselleni jotain siinä. Ehkä mä paljastin siinä vaan niinku toisen puolen itsestäni. Ja se oli myös niinku aika opettava kokemus, koska siinä ekaa kertaa mä kohtasin sitä tehdessä just niitä henkisiä haasteita, mistä mä puhuin. Eli mä niinku jouduin miettimään sillä lailla, että okei, että jos mä haluan tehdä tätä, niin mä tuun varmasti törmään näihin juttuihin uudestaan. Ibelius-albumi. Mä aloin tekemään sitä vuoden 2018 kesällä. Mä olin käynyt lomamatkalla ja keikkaa oli vähän ja elämässä oli aika semmonen kiva tilanne. Ja sitäkin mä tein tosi ilolla. Mä tapasin uudet tuottajat tai tutustuin uusiin tuottajiin, Jaroniin ja Istalaan, joiden kanssa me tehtiin tää levy. Ja siinä on muutama biitti myös muilta tuottajilta, mutta niiden kanssa me oltiin eri studiolla kuin ennen, siellä oli vähän erilainen ympäristö. Sitä tehtiin tosi nopeasti sitä levyä, mutta se oli mietitympää kuin koskaan ennen. Nimi, kaikki kansikuva, musavideot, kaikki nuo idikset tuli sillai tosi luontevasti. Mutta se ei ollut niin henkilökohtainen levy tavallaan, että siinä oli enemmän niinku se estetiikka ja semmonen niinku soundimaailma ja kaikki tollanen, joiden kautta mä niinku viestin ihmisille jotain mun tunteista tai sillain. Ja niinku lyriikka siinä levyllä oli enemmän tavallaan semmoista koristelua. Kun haluu tehdä musaa tai tekee niinku sanotuksia, biisejä, tekee jotain luovaa sillain ja laittaa siihen niinku itsensä aika likoon ja siinä pitäisi samaan aikaan olla niinku tosi herkkä ja sillain avoin, mutta sitten samaan aikaan jotenkin pitää sellaista suojakilpeä, koska sä et halua kuitenkaan niinku antaa itsestäsi ihan kaikkea. Niin se on tosi vaikea sillain tasapainotella sellaisen, niinku, että kuinka paljon olla oma itsensä, kuinka paljon niinku näyttää itsestään ja kuinka paljon pitää esittää jotain. Mutta yleensä se ongelma on just se, ja se haaste on se, kun alkaa miettiä, koska silloin se meinaa varmaan sitä, että ei ole tarpeeksi jotain oikeat tekemistä. Silloin kun taas on vaikka niinku hyvä meininki joku levyn teon kanssa tai jotain, niin eihän tollasia mieti silloin. Silloin kun tehdään, niin ei mietitä, mutta sitten aina välillä joutuu vähän niinku laskeutuu ja katsoo ympärilleen ja miettii, että mihin suuntaan siitä menisi seuraavaksi. Ja silloin joutuu just kohtaa usein tollaisia henkisiä haasteita. Mä haluan, että kaikki mitä mä teen musiikin kanssa ja niin kuin taiteen luovan työn kanssa, niin mä haluan, että mä teen sitä ilolla ja että sitä ei tarvitse tehdä pakolla koskaan. Et niin kuin ei rahan takia tai sen takia, että sä haluais niin kuin huomioon tai jotain tollasta, vaan mä haluan, että se kasvaa niin kuin luonnollisesti sen mukaan, miltä musta tuntuu. Ja ne saavutukset ja noi maalit, kaikki tommoset, ne on niin kuin toissijainen juttu.